Tässä uutiset, hyvää päivää. Pohjois-Korea on tehnyt jälleen uuden maanalaisen ydinkokeen. Koe havaittiin mittauslaitoksissa eri puolilla maailmaa. Pohjois-Korea tiedotti aamupäivällä, että se on testannut onnistuneesti vetypommia, joka sopii mannerten väliseen ohjukseen. Jännitys kiristyy entisestään Korean niemimaalla. Kanessa 지금 현재 규모 5.6의 지진이 발생했는데 이게 지금 자연 지진인지 인공 지진인지 여부는 파악되지 않았는데 지금 합동참모본부에 의하면 북한 풍계리에서 규모 5.6의 인공 지진파가 감지됐다는 소식이 들어와 있습니다. Pohjois-Korea näyttää jatkavan ydinohjelmansa kansainvälisestä painostuksesta huolimatta. Vain muutamaa tuntia aiemmin Pohjois-Korean valtiollinen uutistoimisto esitteli Pohjois-Korean johtajaa Kim Jong-unia tarkastelemassa erittäin voimakkaaksi vetypommiksi luonnehdittua laitetta. Pohjois-Korean mukaan kyseessä on uuden tyyppinen pommi, jossa on suurta tuhoavaa voimaa. Valtiollinen uutistoimisto kertoi Kimin tarkastaneen henkilökohtaisesti kokonaan kotimaassa valmistetun pommin. Väitteitä ei ole voitu vahvistaa. Pohjois-Korean väitteet vetypommista eivät ole uusia. Maa väitti tehneensä vetypommikokeen myös viime vuonna. Pohjois-Korean uhmakas linja siis jatkuu. Se laukaisi ballistisen ohjuksen Japanin yli tiistaina. Pohjois-Korean tekemä ydinkoe on tuomittu maailmalla laajasti. Yhdysvaltain presidentti Donald Trump kirjoitti Twitter-tilillään, että Pohjois-Korea on roistovaltio ja myönnytyspolitiikka ei tehoa Pohjois-Koreaan. Kiina ja Venäjä ovat myös tuominneet ydinkokeen. Venäjä kehottaa kaikkia osapuolia malttiin. Etelä-Korea ja Japani vaativat kansainväliseltä yhteisöltä tiukkoja toimia Pohjois-Koreaa vastaan. Suomalaisen sotilasasiantuntijan mukaan Pohjois-Korea on syytä alkaa pitää todellisena ydinasevaltiona. Tilanne ei ole kuitenkaan muuttunut aiempaa vaarallisemmaksi, koska Pohjois-Korean ydinaseohjelma on jatkunut jo pitkään. Uusin ydinkoe voi silti entisestään kiristää Yhdysvaltojen ja Pohjois-Korean huonoja suhteita. Tilanne ei varsinaisesti ole muuttunut tästä sen vaarallisemmaksi, koska kyseessähän on Pohjois-Korea jo pitkään jatkunut ydinaseohjelma, johon liittyy myös tämä ohjusohjelma. Tietenkin tämä kiristää tilannetta tuolla Tyynellä valtamerellä ja Yhdysvaltojen ja Pohjois-Korean suhteen merkittävästikin mahdollisesti. Hiljalleen alkaa näyttää siltä, että Pohjois-Korea voidaan kutsua ydinasevaltioksi. Ainakin kansainväliset asiantuntijat alkaa olla sitä mieltä näiden viimeaikaisten kokeiden varjossa. Ja nyt 7 uutiset. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Useat maat, myös Suomi, ovat tuomineet Pohjois-Korean uusimman ydinkokeen. Venäjä varoittaa vakavista seurauksista, jos Pohjois-Korea jatkaa kokeita. Kansainvälisen atomienergiajärjestön IAEA:n mukaan koe osoittaa, että Pohjois-Korea on täysin piittaamaton kansainvälisen yhteisön vaatimuksista. Kun tämä TV-ankkuri ilmaantuu pohjoiskorealaisten televisioihin, maailmalla osataan yleensä odottaa, että jotain epämiellyttävää on tapahtunut. Niin nytkin, sillä Pohjois-Korea ilmoitti TV-ankkurin välityksellä, että maa on testannut vetypommia. Ilmoituksen mukaan koe oli täydellinen menestys ja että ydinpommi voidaan tulevaisuudessa ladata ohjuksen kärkeen. Japani vahvisti jo aiemmin, että Pohjois-Korean aamuisessa järjestyksessä oli todella kyse ydinkokeesta, joskin on epäselvää, oliko kyseessä todellakin vetypommi. Pohjois-Koreassa kadunmies iloitsee pommista. Pohjois-Korea
Pohjois-Korean tuorein ydintesti on tuomittu laajalti maailmalla Kiinaa ja Venäjää myöten. Myös ulkoministeri Timo Soini tuomitsi kokeen sanomalla sitä edesvastuuttomaksi ja vaaralliseksi. Etelä-Korea haluaa nyt yhä kiihkeämmin Yhdysvalloilta apua ydinuhan torjunnassa. Presidentin avustaja puhuu jo Pohjois-Korean ydinarsenaalin neutraloimisesta. Noi häksisolga misailul muryokkasikkil su innen uri gunui taegyeok neungnyeokul gwasihago 한미 동맹 차원에서 미군이 보유하고 있는 가장 강력한 전략 자산을 전개하는 방안도 협의하기로 하였습니다. Yhdysvaltain presidentti Donald Trump nimitti Pohjois-Koreaa tuoreeltaan roistovaltioksi. Pohjois-Korea on tehnyt nyt 4 ydinkoetta sen jälkeen, kun Kim Jong-unin valtakausi alkoi 6 vuotta sitten. Tätä aiemmin kokeita oli tehty 2.